Okei! Alo! Mitä? Hiljaisuutta! Pääjohtaja puhuu, hänellä on asia. Ja turpa kiinni! Mukava kiinni sinä. That's honest, nigger. Haista vittu. Anteeksi. Hei, Seppo. Elia. Toivottavasti kaikki tervetulleeksi tänne ja mä haluan näyttää nyt teille dokumentin, minkä mä tein. Tosi vähän aikaa tehdä tää, mutta niinku... Ja mä yhtäkkiä huomasin, että mulla menee paljon enemmän aikaa, kun mä ajattelin, että se menee. Ja mä innostuin tosi paljon, mutta tota niin... Se on tässä. Ville varmaan koki saman jutun tätä puhetta pitäessä. Katsotaan hyvää! Mä olin pidempi aika, kun tämä ajattelin. Valot ja tota niin... Joo. Oi, nyt läikkyy.